Terve! Mä lupasin laittaa juttua, mitä muutama lupasi synttäreillä, kun pelkästään laihduttaa. Toinen lupaus oli se, että mä lupasin tavata enemmän kavereita. Ja erityisesti vanhoja kavereita, kenen mä en ollut pitkään aikaa yhteydessä. Mä oon nyt onnistunut tässä pari kertaa, tai oikeasti mä oon onnistunut vasta kerran, mutta mä oon onnistunut sopii toisen. Ideana taustalla on siis se, että koska hirveän vähän tulee nähtyä tiettyjä tuttuja, tai oikeastaan niistä on tullut enemmän semmoisia Facebook-tuttuja nykyään, ettei niitä oikeasti näe missään, eikä oikeasti tiedä, miten niiden elämään kuuluu, kun silloin tällöin vaan jonkun päivityksen, miten niille menee. Ja tähän mä halusin muutoksen, ja mä toivoisin itse asiassa, että mun kaverit auttaisi tässä myös enemmän, että he voisivat olla myös muun yhteydessä. Mutta mä oon pari onnistunut nyt. Mä näin yhden Lassen. Lassen kanssa me oltiin nähty viimeksi noin yläasteen lopulla. Ja käytiin tuossa perjantaina kaljalla. Ja oli ihan sikahauskaa. Istuttiin pari tuntia, juteltiin niitä näitä, mitä kuuluu nykyään, mitä on mennyt ennestään. Ja kerroin myös hänelle, että mulla on tämmöinen juttu menossa. Kysyi, että no miten ne on mennyt. Mä sanoin, että en tiedä, sä oot ensimmäinen. Että Lasse tulee ratkaisemaan, miten tämä tästä eteenpäin menee. Hän kysyi myös sitten sen jälkeen, kun lopetettiin tapaaminen, että no, meinaatko nähdä muita? Mä sanoin, että ehdottomasti. Oli tosi kivaa ja toivottiin, että nähdään nyt myös useammin kuin 16 vuoden välein. Oikeastaan jos Lasse näyttää, niin pitäisikö meidän kohta sopia seuraava kerta. Mä oon saanut nyt sovittu myös toisen. Yksi Henna, kenen kanssa me on nähty vähän tuoreemmin. Jossain vaiheessa pyörittiin aika paljonkin ja varsinkin toisella asteella, niin oltiin paljon, tehtiin yhteisiä juttuja ja jonkun verran vielä sen jälkeenkin, mutta nyt viimeisiin vuosiin ei ole juurikaan nähty, niin nyt otin yhteyttä ja saatiin sovittua nähdään itse asiassa perjantaina. Käydään kahvilla ja uskon, että se tulee olemaan myös hauska. Yhdelle tutulle myös laitoi Facebook-viestiä, hän ei ole vielä nähnyt sitä eräälle Tanelille. Tanelin kanssa ei ole nähty varmaan myöskään noin 16 vuoteen, niin katsotaan, jos saataisiin sen kanssa sovittua. Jos me ei sun kanssa olla nähty kauhean pitkään aikaan, mutta haluaisit nähdä, niin pistä yhteyttä, sovitaan tapaaminen. Ja voi olla tosi hauskaa, tai jos ei ole, niin korkeintaan menetit hetken aikaa. Yksi mun tuttu, Jaantisen Mikko itse asiassa sanoi kauhean fiksusti tästä, että missä elämässä oikeastaan on kyse. Että elämässä on kyse vain ihmisistä ja ihmisten kohtaamisista, ja näinhän se on. Ja tähän mä yritän panostaa enemmän. Joten ei muuta kuin kohtaamisiin. Nähdään taas. Moi moi!